hetki sitten tehtyä kunnon ateria raskaan treenin päätteeksi. Vedettiin siinä kavereiden kanssa lauantaisen tyylin tuolla Tampeellaan Wolfin salilla jalkapäivä. Ja me aloitettiin aluksi lämmittelyt sillatteen selän ojentajilla ja lämmitettiin siinä takareittä oikein kunnolla. Ja sitten siitä lähdettiin tekemään jalan koukistajia, joiden jälkeen sitten siirryttiinkin jalkojen ojennuksiin, ja kuten näkyy, niin jo tässä vaiheessa alkoi tuntua. Tehtiin silloin aika eri lailla, mitä mä oon tottunut, kun yleensä mulla on ollut sellainen niin täysi liikerata, mitä mä oon tätä tehnyt. Muistaakseni Markku, toi mun valmentaja, on näyttänyt tällaiset jutut kanssa joskus, mutta sitten taas mä oon keskittynyt enemmän itse omissa aloissani näihin täysiin liikeratoihin. Mutta nyt me tehtiin sillä, että aluksi vedettiin tällaista pientä sitkutusta tuolla alhaalla, raskaalla painolla. Sitten me kevennettiin sitä huomattavasti ja tehtiin sitä pientä liikettä ylhäällä. Ja tämän jälkeen sitten siirryttiin sen normi täyteen liikerataan. Tällä koitettiin saada nyt enemmän osumaa tähän tosiaan niin etureisilihakseen tossa. Ja niin, kyllä siinä niin aika lailla saa jirvistellä, että tuo niin jaksoi vetää täysin läpi. Nyt menee. Ja sitten taas todella paljon hitaammin kuin äsken. Hyvä. Samanlainen vauhti. Tää oli tällainen hieno lopetusfinaali tälle jalkojen ojennukselle. Tää niin oli sillä tämän aika, no sanotaan heavy, semi-heavy juttu, että niin ei tää todellisuudessa ehkä nyt noin raskas ollut, kun tää kuva antaa ymmärtää, mutta toi kumminkin toi hidas nousu ja lasku oli semmonen, että siinä sai kyllä pinnistellä, mutta sitten toi reipas 3 nopeata perään, niin se oli semmoinen vähän kuin virkistävä jumppa, että se niin antoi aina sitten mukavaa palautumista siihen niin seuraavaan hitaaseen. Tässä kohtaa aloin jo pikkuisen kyllä miettimään, että tulikaan tehtyä typerä liike tänään, kun mä lähdin tuonne jalkatreeneihin, koska huomenna taas sitten meillä on tuollainen Bodyworkers-tapahtuma tällä samalla kyseisellä salilla. Kaipaan on jalat tuosta nyt jotenkin palautuu huomiseksi, mutta mä nyt toivoisin, että nyt hirveästi huomenna jalkoja rääkätä, vaan voisi keskittyä enemmän näihin muihin lihasryhmiin. Hyvä, nyt saa työntää ja lujaa. Hyvä. Noilla jaloilla tuli varmaan 4-kertainen toisto määrä kuin näin. Tässä kohtaa Eetu kysyi multa, että meneekö tää määrä. Mä sanoin, että menee. Ja Eetu sitten sanoi, että tee se sitten. Tuossa sanotaan, että 3. vai 14, niin mä olin jo siinä varma, että kyllä tää menee. Että helvetin raskas tää kyllä oli mulle. Täytyy myöntää. Oli sillä lailla ihan jees, oli 3 kaveria vetämässä, että saatiin sillä vuoroteltua. Että ehti itse palautua sillä aikaa, kun toinen tekee. Tässä sitten oli vielä sekin, että pystyttiin tsemppaamaan porukalla toinen toisiaan ja tekemään nämä jutut täysillä loppuun. Tässä tosiaan niin
me lähdettiin niinku tuolta suurista raudoista liikkeelle ja aina poistettiin painoa sitä mukaan kun yksi kierros mentiin. Ja tämä määrä oli mulle vaan sellainen tosi suuri, että piti pystyä tekemään niin paljon kuin vaan menee, mutta tää oli meikäläisellä sellainen, että nyt niinku jalat on ihan punaisena, että ei helvetti, että tää ei vaan niinku luonnistu mulla niinku ihan täysin puhtaalla liikeradalla. Mä oon sillä lailla tosi tyytyväinen, että nyt on löytynyt sellainen oma porukka, jonka kanssa vetää treeniä. Aina silloin, kun niin ei ole Bodyworkersin kavereita lähettyvillä, niin pystyy menemään oman porukan kanssa ja sitä mukaan saamaan itsestä kaiken irti. Kyllä mä aina silloin tällä vielä edelleen yksin käyn tuolla puntiksella, mutta tässä niin nyt pystyy tosiaan niin varsinkin nämä jalkatreenit, jotkien kanssa puhuttiin siitä, että ei näitä niinku sillä niin yksin pysty tekemään niinku ihan täysillä, että se on ihan hyvä kun on joku mukana. No, varmaan joku pystyy tekemään nämä sitten yksinkin ja jeesisti pistää kaiken peliin, mutta kyllä niin ainakin itse tarvitsee tässä niin jonkun niin mukaan niin huutamaan, että tee saatana loppuun se juttu. Mä tein nyt tällä kertaa mä pistin jalat tonne ihan alas ja kapealle, että pyrin siinä saamaan sen kaiken rutistuksen tuohon niin enemmän etureisille. Viime viikolla tätä tehtiin silloin, että mulla oli jalat tuolla ylhäällä vielä, että otin takareisille sitä osumaa, mutta tällä kertaa tällä teen. Tärkeintä tuossa tietenkin on se, että pitää noin polvet siihen suuntaan, että minkä jalkakin menee, että ei tarvi niiden puolesta sitten pelätä, että tulee mitään haaveria. Itse tosiaan aina varmistan hyvin, että nuo jalat on juuri niin kuin pitääkin, että se on itselle sellainen arka paikka. Eetu, joka tässä nyt alkaa nostamaan, niin hänen kanssa me ollaan tunnettu tuolta 2000-luvun alkupäästä. Alun perin törmättiin heavy metal piireissä, pyörittiin Tampereen metal-skenissä ja sitä mukaan. Ja nyt sitten tässä 10 vuotta myöhemmin törmättiin tällä kyseisellä salilla ja oli vähän, että oho, sääkö siinä, ja molemmilta lähtenyt metri pois tukkaa päästä ja sillä lailla mukava löytää niin kuin vanha tuttu ja sitten vielä päätyä treenaamaan yhdessä. Tässä kohtaa sitten paino alkaisi olla aika sillä lailla kevyttä, että pystyin tekemään helposti tällaisen 10-15 toiston sarjan. Yes, hyvä. Tuo oli ensimmäinen ihan kunnon sarja. Taas alkaa olemaan todella niin puhti pois. Tää lasti kyllä keveni tossa, mutta sitten myöskin niin oli tää niin treenin pituus alkoi jo koettelemaan. Tässä ennen kuin tähän prässilaitteelle tultiin, niin siihen tuumittiin, että vedetäänkö häkkikyykkyä vai tullaanko tähän prässille. Ja ainakin itse tykkäsin tulla tähän prässille mieluummin, että toi häkki olisi ollut ton niin jalkojen ojennuksen jälkeen vähän liian raskasta ainakin mulle. Mutta sitten tuossa ensi viikolla voitaisiin sitä häkkilaitetta kokeilla. Tässä nyt ensin kun toipuu tästä. Ja kyllä tässäkin prässilläkin sai hyvin vietyä asioita. Hyvä, anna mennä vaan.
Ossi. Tein pari enemmän syömätään. Oi vittu. Jää pari enemmän. Haista vittu. Hyvällä fiiliksellä tää kumminkin tää kokonaisuus tästä hoituu, että me runnottiin menee tuota prässiä tossa aika urakalla, että vedettiin noin ihan keveille painoille saakka ja tää oli hyvä päivä. Tää oli tosi hyvä päivä. Loppua kohti niin tehtiin vähän pohkeita ja siitä sitten lampsittiin kotiin. Mä uskon, että tänä iltana mulla menee hyvin tossa ton oman kotoisan foam rollerin kanssa rullaillessa paikkoja, että saa huomiseksi jonkunlaisen kondiksen päälle, että katsoo sitä mitä Bodyworkersin äijät on meidät kehittänyt sitten siihen, että mennään sillä ryhmällä sitten huomenna.